Moi! Tervetuloa tämän kanavan ensimmäiseen videoon. Tällä videolla käymme läpi elämän perusasioita, perusarki. Ennen kuin hypätään bisnekseen, nämä pitää käydä läpi. Ilman itsekuria tai mitään tämmöstä. Sulla ei ole mitään mahdollisuutta menestyä bisnesmaailmassa, sillä se on kovaa maailmaa se. Eiköhän aloiteta video. Moni haluaa bisneksen, rahaa ja vapautta, mutta mikään niistä ei tule onnistuu, jos sulta ei löydy itsekuria ja perusasiat ei löydy. Ilman niitä sulla ei tule olemaan mitään bisneksiä. Itsekurilla tarkoittaa sitä, että sinä keskityt siihen asiaan, mihin sä oot ruvennut. Esimerkiksi sä pettaat aamussa sun pedin. Moni jättää tekemättä, mä tiedän. Itsekin on jättänyt, joten puhuu omasta kokemuksesta ja tiedän, miten nämä asiat menee. Siksi haluan jakaa teille kaikille myös nämä perusasiat. Siivot viikoittain sun huoneen, pettaat pedin, treenaat, vähennät somettamista. Mun mielestä noista 4 asiasta somettaminen on pahin. Ihmiset käyttää aikaa puhelimen läpläräämiseen täällä näin. Uusi video on paljon komia. Like, uusi video. Ei asiat mene eteenpäin, jos sä sometat. Se tuottaa mielihyvää aivoille. Se tuhoaa sun mieltä. Siksi minä oon mun tietokoneelta, puhelimelta, ainakin tietokoneelta on postannut kaikki pelit. Puhelimella on jotain pikku pelejä, mitä tulee kahvitauolla pelattu, mutta ei sen pahemmin. Niin, tähän tullaan siihen aiheeseen, kun itsekuri on bisnesmaailmassa se ykkösasia. Sun pitää keskittyä siihen asiaan, mihin sä oot ruvennut. Sitten kun sulla on hallussa unirytmi, meet illalla tiettyyn aikaan nukkuu, heräät aamulla 8, mikä on aika perusasia. Mutta tiedä, että jollakin, tai aika monellakin menee viikonloppuna ne aivan möksismäksin ja sitten ne ei jaksa mitään päivällä tehdä. Mieli kaatuu. Sä et jaksa edistää mitään. Perusasiat kuntoon, sitten lähdetään bisnesmaailmaan, jos lähdetään. Sielläkin on omat riskinsä, kun aloittaa sen. Mulla on tässä tietokoneella vähän yllällä, että mitä mun pitää kaikkia kertoa, että on suunnitellut katoa etukäteen. Näyttäisi edes vähän ammattimaiselle, mutta joo. Itsekurista vielä sen verran, kun sä aloitat projektin. Sä aloitat etenee sitä ekana päivänä, sitten sä jätät sen kesken. Ilman itsekuria. Et sä sitä jatka. Se jää siihen. Sitten sä mietit, kun toiset menestyy. Katot vierestä, kun syöt lappapuuroa pöydällä. Se on susta kiinni. Menestykö vai ekkö. Sen on oppinut ihan kantapään kautta itekin. Ei saa jättää. Sen minkä taakseen jättää, sen eestä löytää. Eikö se niemessä yksi sanonta?